Moi kaikki, mä oon Jarno, yksi nousun kippareista. Me jatketaan Emman kanssa tätä solmusarjaa ja tänään me katsotaan, miten tehdään paalusolmu. Paalusolmulla on yksi tarkoitus sillä, että tehdään lenksu, jonka voi heittää jonkun ympäri tai ylipäätään mihin tarvitaan lenkki, niin paalusolmu on hyvä. Paalusolmu on siinä ongelmallinen, että se ei aukee vedossa kuin puukolla. Eli jos sitä pitää avata tai säätää, niin paalusolmu vedossa, niin paalusolmu on silloin väärä valinta. Kun meillä on köysi, niin koko ajan samaan suuntaan kieputtaen tehdään ensin tällainen yksi lenkki ja sitten tähän samaan suuntaan täältä alta tuodaan tämä köydenpää tästä, partiolaiset sanoo lammikosta, tämä on siis käärme. Käärme tulee lammikosta, kurkistaa yli, se ulos, kiertää tämän pitkän pään eli partiolaisella puu ja sitten tulee takaisin tänne tota lammikon sisään. Ja siitä tulee tämän näköinen solmu. Ja sitten kun se kiristetään, niin meillä on lenkki, jota voidaan käyttää. Se voi olla kiinni renkaassa tai sitten se voidaan laittaa jonkun esimerkiksi kiinnityspaaluun ympäri. Tämä lenkki voi olla miten pitkä vaan. Ja paalusolmua voi käyttää kiinnittymiseen vaikka niin, että jos tässä tehdään nopeasti nyt paalusolmu. Mä teen tästä tällaisen lenksun. Ja leikitään, että toi valaisinpylväs olisi oikea veneen kiinnityspylväs. Älkää koskaan kiinnittykö valaisinpylvääseen. Niin sitten tää laitetaan tästä ympäri. Ja nyt meillä on paalusolmulla kiinni sitten, mikä tässä, mihin tää halutaankaan kiinni. Paalusolmu avataan. Sitten kun veto on loppu, niin yksinkertaisesti niin, että jos tää olisi nyt ollut kovassa vedossa, ja tää muuten kannattaa olla sitten pidempi, varsinkin jos köydettä liukkoja, niin tästä otetaan tämä niska ja käännetään se niska nurin näin. Ja sitten kun sen tekee, niin tämä löystyy ja tämän saa yleensä auki. Ei tarvii puukkoa. Tässä on paalusolmu. Katsotaan vielä se tuossa laiturilla. Ja tehdään paalusolmu vielä laiturilla. Eli mä teen sen näin. Eli myötäpäivään mennään. Tehdään tämä lammikko. Sitten käärme tulee tuolta lammikosta ylös. Kiertää tämän puun, eli tämän kiinteän pään. Ja tulee tänne takaisin lampeen ja tähän syntyy paalusolmu. Ja nyt meillä on, huomataan, että tämä menee tässä keskellä ja solmu on muutenkin kunnossa. Ja paalusolmuun kannattaa harjoitella. Jos se tuntuu vaikealta ja on tiukka tilanne, niin silloin kannattaa tehdä ulkosorkkaa. Jos ei ihan välttämättä tarvii lenkkiä, niin se on yleensä helpompi ja nopeampi, niin kuin ensimmäisessä videossa katsottiin.